Nyt tietysti joku voisi kysyä, että miksi tämmöinen otsikko? Miten elää kristittynä tässä ajassa? Miten selvitä kristittynä tässä ajassa? No nyt jos me ajattelemme ihan lähipäivien tapahtumia, niin on päivän selvää, että kristittynä eläminen Afganistanissa on tällä hetkellä likipitäen mahdotonta. Semmoinen järjestö kuin Open Doors luokittelee maailman maat sen mukaan, miten vaikeaa kristityn on siellä elää. No Afganistan on ollut siellä tähänkin asti siellä ihan kärkipäässä. Yleensä pahin valtio kristityn elää on ollut Pohjois-Korea. Ja usein sitten heti seuraavana on tullut Afganistan. Mutta nythän nämä uudet vallanpitäjät hän on ilmoittanut, että joo, me tehdään yhteistyötä ja me ollaan avoimia sinne ja tänne, mutta maahan astuu voimaan sarjalaki, eli siis islamin laki. Ja meidän täytyy ymmärtää semmoinen yksi asia, mikä usein Suomessa viisaillakin ihmisillä unohtuu. Islam on uskonto, joka voi toimia oikeastaan vain ja ainoastaan silloin, kun se on enemmistö. Islamin rakenne on sellainen, että se ei voi toimia vähemmistössä, vaan se pyrkii automaattisesti olemaan enemmistö ja hallitsemaan kaikkia muita. Ja tämän takia sitten näkyy, että jos me katsomme nämä 20 pahinta maata kristityille, niin niistä suurin osa on nimenomaan muslimimaita. Me Suomessahan usein unohdamme, että on esimerkiksi semmoinen muslimimaa kuin Indonesia, jossa on kai jotain 300 miljoonaa ihmistä. Eli me usein, kun puhutaan islamista, niin me muistetaan vaan se Lähi-Itä. Mutta Afrikassa on paljon maita, joissa ei ehkä välttämättä enemmistö muslimeja, mutta joissa on kuitenkin merkittävästi muslimeja. Keniassakin on melkoinen muslimivähemmistö. Eli siellä, missä joko valtauskonto tai merkittävä uskonto on islam, kristittyjen elämä on todella usein hyvin, hyvin hankalaa ja en oikein jaksa uskoa, että mitään positiivisia uutisia Afganistanista tässä suunnassa tulisi niin kuin lähipäivinä. Vaikka tämä uusi hallinto on puhunut kauniisti, että me haluamme tehdä yhteistyötä ja emme me rupea diktatuuriin ja me otamme muitakin mukaan. Mutta sitten kun me ajattelemme Suomea, niin meidän täytyy ymmärtää se, että mehän olemme eläneet monta sataa vuotta täysin kummallisessa poikkeustilanteessa. Eihän tämmöistä tietynlaista valtio-kansanusko-kristillisyyttä ole ollut paljon missään. Uskonpuhdistuksen jälkeen Euroopassa tavallaan maat jakautuivat kahtia. Oli niitä, jotka olivat uskonpuhdistuksen kannalla ja niitä, jotka olivat sitten jäivät roomalaiskatoliseen kirkkoon. Ja Yhdysvallathan on se on sikäli mielenkiintoinen maa, että siellä on perustuslaissa jopa sanottu, että valtio ja uskonto on täysin erotettu toisista. Mutta kuitenkin dollarin setelissä lukee In God we trust, Jumalaan me luotamme. Ja Yhdysvallathan on tähän asti ollut hyvin kristillinen maa. Minä tapasin muutama vuosi sitten erään ukrainalaisen papin. Ukrainassa on niin sanottu unioitu kirkko, joka on hyvin erikoinen kirkko siinä mielessä, että se on oikeastaan niin kuin ortodoksi kirkko, mutta se tunnustaa paavin ylimmäksi johtajakseen tavallaan. No me sitten Vladimir Batuhtinin kanssa kysyttiin, että no mites teillä päin, käykö väki kirkossa? No kyllähän niitä käy, ehkä semmoinen 90% joka pyhä. No me mietimme jo, että pistääkö tämä meitä ihan halvalla, mutta hän sanoi, että kyllä se todella on, että käytännössä lähes kaikki tulevat pyhänä kirkkoon. No se oli tietysti joku pieni maalaispaikka, ei se ollut mikään tuota iso kaupunki. Ja kyllä esimerkiksi Puolassa tällä hetkellä edelleenkin kristinusko on hyvin vaikuttava voima. Aikanaan tehtiin sellainen tutkimus, onko olemassa synti?
Onko olemassa jotakin sellaista, joka on aina ja joka paikassa väärin? Mitä kukaan maallinen instanssi ei voi muuttaa hyväksytyksi? Tämä tehtiin joskus 90-luvulla, siitä on nyt jo yli 20 vuotta. Läntisessä Euroopassa noin 55% ihmisistä vastasi, että on olemassa synti. On asioita, joita kukaan ei voi julistaa hyväksyttäväksi. Venäjällä luku oli 54, eli siis käytännössä sama kuin lännessä. No sitten näissä Bulgaria ja Romania ja nämä entiset sosialistimaat, niissä se oli siellä 30-40% nurkilla se luku. Virossa oli 29 ja DDR:ssä 18. Eli huomaamme, että DDR:ssä tämä kommunistinen propaganda oli ollut kaikkein tehokkainta. Saksalainen tehokkuus. Mutta sitten oli yksi maa, joka herätti kyllä ison kysymyksen. Puola, 97% ihmistä sanoi, on olemassa synti. On olemassa asioita, joita kukaan ei voi julistaa hyväksytyksi, koska Jumala on ne kieltänyt. Ja tässä näkyy taas se, että roomalaiskatolinen kirkko oli paljon immuunimpi kommunismille kuin luterilaisuus. Samoin ortodoksisuus oli immuunimpi, koska ortodoksisuudessahan oli oleista se, että tullaan kirkkoja, on liturgiat ja niin edelleen. Puhuuko kommunistit, mitä puhuvat? Mutta varsinkin Virossa ja Itä-Saksassa sitten tämä kommunistinen propaganda meni hyvin rajusti läpi. Ja Viron tilannehan tällä hetkellä on hyvin synkkä. Mä en usko näihin erilaisiin mielipidekyselyihin ja muihin. En usko niihin kuin pässisarviinsa. Mutta kyllä niissä totuuden siemen usein on. Virossa alta 30-vuotiaista ihmisistä 1% ilmoittaa uskovansa Jumalaa. Siis toisinpäin sanottuna 99% ilmoittaa, että ei usko Jumalaa. Ja tämähän on siis varmaan ihan maailman ennätysluokkaa tämä. Toiset kyllä väittää, että Tsekissä on vielä hurjemmat luvut, mutta en mä nyt tiedä, miten tuosta enää paremmaksi panee. Ja Virossahan on nyt myöskin noussut tällainen maauskonto. Siis me voitaisiin sanoa tämmöinen kalevalalainen hurskaus tietyssä mielessä. Eli lännessä nyt on suuret muutokset meneillään. Ja mä oon ihan varma, että jos tänä päivänä tehtäisiin tämmöinen tutkimus Länsi-Euroopassa, että onko olemassa synti, niin se olisi paljon vähemmän kuin 55% se luku. Mä muistan, kun mä olin opiskelemassa, niin tapasin yhden oikeustieteilijän. Kerran näin hänet, hän oli aika korkeassa virassa näköjään nykyään. Ja hän sanoi, että kaikki on sopimusta. Mitä eduskunta päättää, se on laki, ja se voi päättää mitä ikinä huvittaa. Tämä on niin kuin hänen ajattelunsa. Ja tämä on tänä päivänä hyvin monen länsimaisen ihmisen ajattelu. Me voimme päättää mitä ikinä meitä huvittaa. Oletko huomannut sellaisen piirteen, että kun nykyään erilaisia kaavakkeita joutuu täyttämään, siellä kohdassa sukupuoli on 3 vaihtoehtoa. Nainen, mies ja muu. Kun mä kerroin tästä Inkerissä, niin yksi sanoi, että muu, se on lehmä. Mutta kun mä kävin koulua, niin väitettiin biologian tunnilla, että ei ole kuin 2 vaihtoehtoa. Mutta nyt esimerkiksi minä sain Turun yliopistosta semmoisen kyselykaavakkeen, siellä oli tämä vaihtoehto. Ja muistan yhden minun opettajani yliopistolta. Hän oli jättävässä pro-gradu-tutkielmaansa ja hän viimeisenä iltana huomasi, että kun siellä oli sukupuolijakauma, niin siellä oli nainen, mies ja sitten oli muu 2. Mutta se johtui siitä, että nämä 2 ei ollut vastannut siihen kohtaan. Eli ne ei ollut ilmoittanut kumpia he on. Ne ei sanonut, että minä en ole kumpaakaan, mutta ne oli unohtanut kertoa kumpi hän on. Ja hän totesi, että minun oli pakko muuttaa se, koska se tutkielma olisi ilman muuta hylätty, jos minä annan tämmöisen paperin. Mutta tänä päivänähän se ei olisi mitenkään harvinaista. Ja niitä voisi olla paljon enemmänkin kuin 2 niitä muuta. Eli tämä osoittaa sen, kuinka raju tämä muutos on ollut.
Jos te ajattelette elämää 20-30 vuotta taaksepäin, niin kuka olisi uskonut, että me tänä päivänä eletään tällaisessa maailmassa? Esimerkiksi Helsingin seurakuntayhtymän lehti Kirkko ja kaupunki. Mä oon joskus ajatellut, että mä liimaan seinälle, jos yhden kerran tulee semmoinen lehti, missä ei ole jotain homoista. Ja joka lehdessä on. Ja niin kuin siinä mielessä, että homovihkimykset pitää hyväksyä. Ja nyt viimeksi valiteltiin sitä, kun kirkolliskokous ei saanut hyväksyttyä tätä asiaa. Ja siinä oli sitten päätoimittaja oli vahvasti sitä, että kyllä tämä nyt jo pitää vihdoin viimein saada kuntoon tämä asia. Ja tietyssä mielessä nyt on, kun mä olin koululainen, silloin oli Suomessa kaksi pyhää asiaa. Ensimmäinen oli se, että me olemme Neuvostoliiton ystäviä. Tämä tuli muuten ihan järkyttävällä tavalla esiin pari viikkoa sitten Helsingin Sanomissa. Vuonna 1986, eli siitä nyt, paljon siitä nyt tulee? 35 vuotta, ei kun 45 vuotta, mitä sitä tulee? Niin silloinhan oli tämä Tšernobyl. Ja Suomen viranomaiset järjesti lennon, jolla haettiin suomalaiset työntekijät pois Ukrainasta. Siellä oli muun muassa YIT:llä iso rakennustyömaa. Presidentti Koivisto pyrki kieltämään tämän, koska se antaisi väärän kuvan Neuvostoliittoon. Eli kuolkoot säteilyyn siellä suomalaiset, ei me ruveta venäläisiä ärsyttämään tämmöisellä asialla. Mutta ihme ja kumma, virkamiehet oli niin kovapäisiä, että ne lähetti sen lennon. Ja se tuli sieltä takaisin. Ja kun se tuli takaisin, siellä oli siinä koneessa melkoisia säteilyarvoja. Ja siellä yksi, nyt sitten siinä kerrottiin siinä artikkelissa, että niitä sieltä tulleita rakennusmiehiä, niitä on paljon kuullut syöpää. Mutta lääkäri sanoi, että se on niin pieni otos, että ei sitä voi panna sen Tšernobylin ansioksi. Mutta siis presidentti ilmoittaa, että me jätetään suomalaiset sinne, ettei Moskovassa ärsynytä. Eli me rakastamme Neuvostoliittoa. Se on meidän rakas ystävämme. Nyt täytyy muistaa, että mä asun 6 kilometriä Venäjän rajalta. Ja meillä oli vähän väliä profetioita, että kohta on panssarit tuossa torilla. No koskaan ne ei tullut. Mutta toisaalta niin kun inhottiin, monet inhos sitä systeemiä, mutta sitten virallisesti oltiin oikein hyvää pataa. Oikein hyvää pataa. Me katsomme länteen, mutta anteeksi, katsomme itään, mutta emme pyllistä länteen. Me olimme kehittäneet semmoisen omituisen koreografian. Osasimme yhtä aikaa molempiin päin. Ja sitten toinen oli tämmöinen, että meidän pitää rakastaa kehitysmaan köyhiä. Ja Kari Suomalainenhan teki semmoisen piirroksen, kun arkkipiispa, muistaakseni se oli Wikström silloin, hän valitti suureen ääneen sitä, että kuinka huonosti asiat ovat Etelä-Afrikassa. Ja samaan aikaan Neuvostoliitto kielsi Viron raamatuskäännöskomitea tulemaan Suomeen vierailulle, vaikka Suomen raamatuskäännöskomitea oli kutsunut sen. Ja Kari piirsi semmoisen kuvan, missä virolaiset istuivat siinä pöydän ääressä ja arkkipiispa huutaa sitä Viron yli Etelä-Afrikkaan, että pankaa asiat kuntoon. No siinä oli tässä myöskin tätä idän rakkautta mukana. Eli se meidän täytyy muistaa, että ei ole mitenkään harvinaista, että tulee joku tämmöinen pyhä oppi, jota kaikkien on kumarrettava. Kuka teistä muistaa Tuure Junnila? Tai Jori Äänruuti? Nehän oli ne kaksi kiveä kengässä, jotka ei suostunut Moskovaa rakastamaan. He oli semmoisia tietynlaisia valtakunnan pellejä. Että pitäähän meillä tuommoinenkin olla, hovinarri, joka aina vinkuu joutavia, mutta eihän sitä kukaan tuota tosissaan. Ja on varma, että tälläkin hetkellä meillä on tietyt filosofiat ja tietyt ajatukset, joita sinun pitää ikään kuin kunnioittaa ollaksesi kunnon kansallinen. Ja nythän läntisessä Euroopassa viime vuosina on tämä, miksi sitä nyt sanoo, seksuaalinen tasa-arvo vastaavat noussut. Esimerkiksi kun mä olin Ranskassa, niin siellä on katu, joka oli ihan tämmöinen homokatu.
Siellä on kadun alku ja loppu oli maalattu nämä 6 eri väristä raitaa. Ja siellä myytiin kaupassa paljon erilaisia tuotteita, jossa olivat nämä 6 raitaa. Ja monella oli kassi, jossa oli nämä 6 raitaa ja niin edelleen. Ja se on sellainen nouseva ideologia. Et saa sitä vastustaa. Jos vastustat, olet jotenkin kummallinen, olet jotenkin vanhoillinen, jotenkin ajastas jälkeen jäänyt. Mä muistan opiskeluajalta, mulla oli yksi semmoinen opiskelutoveri, joka oli aika paha suustaa. Ja silloin keskusteltiin siitä, että onko homoseksuaalisuus periytyvää. Ja hän totesi, no jos se on periytyvää, se on yhden sukupolven ongelma. Koska eihän 2 miestä keskenään lapsia saa, eikä 2 naista keskenään lapsia saa. Mutta tämähän on nyt on Suomessa jo ratkaistu, että nythän tämä asiahan voidaan hoitaa näillä erilaisilla hoidoilla. Että miespareille ja naispareille voidaan hankkia lapsia. Et jos me ajatellaan tätä ideologiaa, niin onhan päivän selvä, että tämä on ristiriidassa Raamatun opetuksen kanssa. Kun Ruotsissa aikanaan tehtiin semmoinen laki, joka kielsi Ruotsissa julkaista, että Ruotsissa ei saa julkaista kirjoja, jotka vastustavat homoseksuaalismia. Niin erään yliopiston oikeustieteen professori ilmoitti, että tästä lähtien Ruotsissa ei paineta Raamattuja. No nämähän sitten sanoi, ei me nyt sitä tarkoitettu. Mutta professori, mutta semmoisen lain kirjoititte. Ei Raamattua nyt tämän teidän lakinne mukaan enää voi Ruotsissa julkaista. Koska se suhtautuu kielteisesti homoseksuaalismiin ja se on nyt kielletty. Ja kyllä mä toisaalta kauhulla ja toisaalta mielenkiinnolla odotan, miten Päivi Räsäsen käy näissä oikeusjutuissa. Koska jos Päivi tuomitaan, niin sehän tarkoittaa, että me olemme siirtyneet tämmöiseen kommunistiseen uskontopolitiikkaan. Sinä saat tykönäs 4 seinän sisällä ajatella, mitä sua huvittaa. Mutta julkisesti et saa sanoa. Saat sanoa vain sen, mikä on yleisesti hyväksytty ja eduskunnan kannattama näkökulma. Koska eihän Päiviä, häntähän syytetään siitä, että hän on julkisuudessa tuonut esiin Raamatun tekstiä, jotka eivät sovi tähän aikaan. Ja kyllä se mun mielestä on aika iso kysymys uskonnonvapauden kannalta ja myöskin iso kysymys sananvapauden kannalta. Tähän nyt sitten pieni kevennys väliin, että aikanaan kun KGB kuulusteli näitä väärinajattelijoita, niin sitten yksi sanoi, että no mutta enhän minä ole tehnyt mitään väärin. Ja kuulusteli sanoi, no ainakin ajatellut oot. Ja tuomio tuli. Eli kyllä tämä on nyt niin kuin suomalaisen... Voisiko sanoa tulevaisuuden kannalta hirvittävän tärkeä oikeusjuttu nyt, että mitä siinä käy. Ja Päivi ja näähän on ilmoittanut, että jos he tulee saamaan tuomioon, he vie sen Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen käsiteltäväksi. Ja sitten se on taas mielenkiintoinen, että mitä sieltä tulee. No jos me ajattelemme vanhaa kunnon rippikoulua, mitä minä en ole pitänyt moneen kymmenään vuoteen enää, siellähän meillä opetettiin, että uskon elämässä on niin kuin pöydässä niin 4 jalkaa. Ja yksi on Raamattu, toinen on rukous, 3 on kristittyjen yhteys ja 4 on sitten ehtoollinen. No jos me ajatellaan nyt tätä aikaa, jota me elämme, miten on Raamatun laita? No voi sanoa, että niin kuin äsken sanoin, että yksityisesti sinä saat lukea Raamattua ja saat uskoa sitä just niin kuin sua huvittaa. Raamattu ei ole meillä kielletty kirja, niin kuin se oli esimerkiksi Neuvostoliitossa käytännössä. Ja kukaan ei tule sulle sanomaan, että sä et saa avata Raamattua, sä et saa lukea sitä, sä et saa uskoa sitä. Mutta nyt alkaa olla jo semmoinen malli mun mielestä, että julkisesti et saa sanoa ihan kaikkea sitä, mitä sinä Raamatusta löydät. Et esimerkiksi roomalaiskirjeen 1. lukua et voi siteerata ja sanoa, että Jumala sanoo näin. Se on syrjintä. Se on, mikä se on, se kansan
ryhmää vastaan hyökkääminen, vai mikä se on se uusi hieno termi. Eli Raamatun kohdalla me voidaan sanoa tietyssä mielessä, että me ollaan vielä aika hyvässä jamassa. Itse asiassa meillä on tällä hetkellä kymmenkunta erilaista suomenkielistä Raamatun käännöstä, jota me voidaan lukea. Ja sitten monet meistä osaa vielä erilaisia kieliä ja voivat lukea osaa jopa hebreaa ja kreikkaa Raamatun alkukieliä. Eli mikään ei estä meitä kotona avaamasta Raamattua ja lukemasta sitä. Paitsi meidän oma laiskuus. Aikanaan kun Lohtajalla joulukirkko muutettiin, oliko se nyt 7-8 vai 6-7, en jaksa muistaa, mutta kuitenkin aamulla siirrittiin myöhemmäksi, niin kirkkoherra totesi, että päätöksen takana oli 3 L:ää. Lapset, lehmät ja laiskuus. No, jos meillä ei ole lapsia eikä lehmiä, niin ainakin se laiskuus meillä tuppaa olemaan, että aina on olevina aikaa kaikkeen muuhun paitsi Raamatun lukemiseen. No toinen sitten tuolin jalka on rukous. Minulla on tuolla Inkerissä yksi sellainen ystävä, joka on hyvin ahkera rukoilija. Hän muuta kerran kysyi, että kuule, rukoilenko minä liikaa? Rukoilenko minä liian pitkä? Mutta kun minä en osaa olla rukoilematta. Minä sanoin, että rukoile rauhassa. Ei Jumala sinuun pitkästy. Ihan saat niin pitkään rukoilla kuin huvittaa. Ja tämmöisiä rukoilijoitahan me tarvittaisiin. Kun mä olin Puskenin kirkkoherrana 1999-2001, niin mä sanoin, että meillä yksi seurakunnan tärkeimpiä ihmisiä oli yksi Elsa. Hän asuu Puskenin melkein suurimman kadun varrella, Enni Kratska ja Uulitsa, vai oliko se Sosse, en jaksa muistaa. Ja kun mä menen ensimmäisen kerran hänen luokseen, niin mä ihmettelin, että onpas tässä ollut erikoinen sisustusarkkitehti, kun siellä oli ovenkahvoja pitkin lattia. Ja niitä oli siis todella kymmeniä, niitä ovenkahvoja siellä lattiassa. No sitten asiaan tuli selitys. Hän oli vyötäröstä alaspäin halvaantunut. Jalat ei pelannut lainkaan. Ja hän niiden ovenkahvojen varassa kulki siellä asunnossa. Ja kun me menimme häntä tapaamaan, niin hän ilmoitti, teidän pitää 30 minuuttia ennen ilmoittaa, milloin te tulette. Että minä tulen avaamaan oven ja sitten minä kerkeen takaisin sänkyyn, ennen kuin te olette tullut. No aikamme me tehtiin näin ja kunnes sitten Elsa sanoi, tämä on liian vaikeaa, tuossa on avain, tulkaa omalla avaimella. Ja hän sitten oli semmoinen ahkera rukoilija, niin kuin hän sanoi, että minä joka päivä rukoilen seurakunnan kaikkien työntekijöiden ja seurakunnan puolesta. Ja tapasin muuten hänen siskonsa. Elsa on kuollut jo ikää ja aikaa sitten viime kuussa Puskenissa käydessä. Niin en mä tiennytkään, että he oli siskokset, mutta tuo sisko tuli sitten jumalanpalveluksen jälkeen kertomaan, että Elsa oli minun siskoni. Ja tämmöisiä rukoilijoita me tarvitaan. Ja kyllä mä tuolla Inkerissäkin aina silloin tällöin törmään siihen, kun joku vanhus sanoo, että no eihän just ole enää mihinkään, kun en mie pääse pellollekaan enää. Niin kuin yksi 100-vuotias valitti, kun hän ei pääse enää pellolle, kun 99-vuotiaana minä jakso perunata korjata. Niin mä sanoin, että eiköhän tuo sulla jo perunakiintiö täys. Niin monet sitten valittaa, että ei just ole enää mihinkään, ei, mitä se Jumala tämmöisen tekee. Mä sanoin, että jos ei sinut mitään muuta tekemistä tule mieleen, niin rukoile. Sinulla on naapurit, sinulla on lapset, lapsenlapset ja lapsenlapsenlapset ja voit rukoilla seurakunnan puolesta, voit rukoilla tämän maailman asioiden puolesta. Kun me olin yliopistossa, niin silloin julkaistiin semmoinen kirja kuin Rukoileva kirkko. Sen tekijä oli Aaltonen, mutta mä en enää jaksa muistaa, oliko se Matti Aaltonen. Mutta joka tapauksessa sen kirjan yksi semmoinen taustahahmo oli professori Martti Parvio, käytännöllisen teologian professori. Sen rukoilevan kirkon idea oli se, että jokaiselle viikon päivälle oli aamurukous, päivärukous, iltapäivärukous, iltarukous ja sitten vielä yörukous tavallaan. Ja Parvio käytti sitä aina omien, kun hänellä oli luento, niin hän otti siitä aina sen rukouksen siihen alkuun. Ja hän halusi niin kuin elvyttää tätä tällaista perinnettä, niin sanottua hetkipalvelusperinnettä, joka on
Esimerkiksi roomalaiskatolisen kirkon luostareissa edelleen ihan käytössä. Joka päivä on 5 tämmöistä rukoushetkeä. Ja Lutherhan puhui taas siitä, että sinä voit, tai sinun tulisi 3 kertaa päivässä rukoilla Isämeidän rukous. Aamulla herätessä, päivällä ruokailun yhteydessä ja illalla levolle käydessä. Mä oon viime aikoina miettinyt semmoista, kun en ole tuolla autolla päässyt ajelemaan. Että kun on tuolla Venäjällä käyn lentokoneella, niin kyllähän mä siellä sitten saan ajaa autolla kyllä jonkun verran. Mutta oon miettinyt sitä, että kuinka paljon me istutaan autossa ja kuunnellaan jotakin radiota tai musiikkia tai muuta, ja kuinka paljon me voitaisiin sen sijaan rukoilla, muistaa läheisiä. Kyllä mä uskon, että meillä varmaan on sellaisia, jotka siellä auton hiljaisuudessa kuljeskellessaan rukoilevat. Mutta se olisi niin kuin tärkeää, että me löydettäisiin, voisiko sanoa, tietynlainen rutiini. Että kun me heräämme, me rukoilemme, kun me käymme illalla nukkumaan, me rukoilemme, jätämme tulevan yön Jumalalle. Eli voisi sanoa, että tässäkään kohdassahan meillä ei ole ongelmia. Kyllä me voidaan rukoilla niin paljon kuin meitä huvittaa ja jaksaa. Ei kukaan tule sanomaan, että älä rukkoile. Eihän sitä kukaan edes tiedäkään. Sehän on minun ja Jumalan välinen asia. No sitten 3. asia, jota me siellä rippikoulussa opetettiin, oli se, että tärkeää on kristittyjen yhteys. Hebrealaiskirjassa sanotaan, älkää jättäkö keskinäistä kokousta. Ja tämä on nyt sitten sellainen, joka on valitettavasti tänä päivänä tullut vähän ongelmallisemmaksi. Ensinnäkin sen takia, että ei ole, mä en tiedä onko Suomessa nämä yhtään seurakuntaa, missä pidetään kinkerit. Kinkerithän oli ennen muun sellainen, että se siellä seurakunnan kirkkoherra kohtasi melkein koko seurakunnan. Kylillä kokoonnuttiin kinkereihin ja paljon vähemmän on nykyään poikakerhoja, tyttökerhoja. Mä kävin poikana poikakerhossa pitkät monet vuodet. Meillä oli sellainen tilanne, että meillä oli lauantaina sauna 5 ja 6 alkoi poikakerho. Saunan jälkeen kerkesi just hyvin poikakerho. Eikä siellä meidän kylällä paljon muuta ollutkaan kuin seurakunnan toiminta. Et siellä oli poikakerho, tyttökerho ja päiväkerho, mutta se päiväkerho ei mua jotenkin. Äiti yritti sinne saada, mutta mä aikana karkasin sieltä. Sitten äiti sanoi, että olen menemättä, kun et kerran pysy siellä. Eli me ei tajuta sitä, kuinka isoja merkityksiä voi olla se, mitä pienelle lapselle tapahtuu. Vaikka hän olisi minkälainen hulikaani siellä seurakunnan päiväkerhossa, niin sieltä kuitenkin jää yhtä ja toista mukaan. Ja tietysti, jos me ajatellaan tätä vähän meidän, voisiko sanoa vanhempaa porukkaa, niin kuin me olemme, niin tietysti silloin joutuu kysymään, no entäs Jumalan palvelukset? Osa teistä varmaan tietää, että Mikkelissä nyt käsitellään kysymystä, että no millaisia Jumalan palveluksia tässä seurakunnassa saa järjestää. Ja se on monin paikoin iso ongelma. Minullakin on useampia ystäviä, jotka on niin kuin kysynyt multa, että voinko minä enää olla tällaisen kirkon jäsen? Voinko minä omilla verotuloillani rahoittaa tällaista toimintaa, mitä tämä kirkko harjoittaa? Esimerkiksi Helsingin hiippakunnassahan piispa on ilmoittanut aivan avoimesti, että meillä saa kaikki vihkiä, kaikki homoparit saadaan vihkiä, eikä siitä mitään rangaistusta tule. Vaikka kirkkolaki sen edelleen kieltää. Ja minusta oli jotenkin huvittavaa, kun tuossa Kirkko ja kaupungin pääkirjoituksessa Heinimäki, päätoimittaja, valitti sitä, että siellä kirkolliskokouksessa käytettiin täysin asiattomia puheenvuoroja, kun siellä yksikin sanoi, että tämä homovihkimys on yksi askel kohti moniavioisuutta. No, Helsingin Sanomissa on nykyään vähän väliä kirjoituksia siitä, kuinka yhdellä miehellä on 2 naista tai 2 miehellä on yksi nainen, tai mitä ihmeen kombinaatioita sieltä löytyykään. Sitä tällä hetkellä, mikä se on, Amoria vai mikä se on? Nyt oli Ilta-Sanomissa näin otsikon, vaan kun internetissä katsoi, että
siellä joku nainen julisti, että minä en voi ymmärtää tämmöistä yksiavioisuutta, että mitä se semmoinen on. Joku nainen ilmoitti. Eli kyllä tämä on tulossa jo. Ei, se on päätoimittajan on ihan turha kuvitella, että nyt on tultu sille rajalle, että tästä ei mennä enää pätkääkään eteenpäin. Vaan kyllä se sitten taas tulee seuraava kysymys esiin, mitä nyt ruvetaan ajamaan. Ja nythän Helsingissähän tapahtui aika erikoinen tapaus siellä. Helsingin hiippakunta erotti Kai Sadinmaan, tämmöisen hyvin liberaalin pastorin. Siinä oli taustalla se, että hän oli muun muassa ehdottanut tai suorastaan käskenyt ihmisiä pitämään ehtoollista ilman pappia. Ja sitten hän oli ilmoittanut, että piispahan ei ole minun esimieheni. Ja kun hän ei näistä tietyistä kannoistaan luopunut, niin sitten kapituli erotti yksimielisesti hänet papin virasta. Joensuun rantatyöläisille hyvin tuttu mies. Joo, minä muistan, että hän oli meidän pappina. Oliko hän jo silloin näillä linjoilla? Ei puhunut niin. Joo. Mutta sittenhän meillä on ihan lähimenneisyydessä toinen tämmöinen aika vaikea kysymys, niin että esikoislestadiolainen liikehän jakautui kahtia. Koska esikoislestadiolaisia on Suomessa ja Ruotsissa, nimenomaan Pohjois-Ruotsissa. Ja siellä Pohjois-Ruotsissa nämä esikoislestadiolaiset, he järjestää niin kuin omia ehtoollisia, omia kasteita. He ei pyydä mitään pappia sinne. Ja osa nyt näistä Suomen esikoista lähti samalle linjalle. Että me kastamme itse lapsemme, me pidämme keskenämme ehtoolliset. Ja osa oli taas sitä mieltä, että me pysymme kirkkolain ja kirkkojärjestyksen linjoilla, ja niin tämä liike jakautui kahtia. Ja tähän liittyy myöskin se, että esimerkiksi pari vuotta sitten, tai on siitä nyt jo aika monta vuotta, tuomiokapitulit vaativat, että jos on Sleyn Jumalan palvelus esimerkiksi Helsingin Pyhän Sydämen kappelissa, sen johtajana täytyy olla Suomen evankelis-luterilaisen kirkon pastori. Ei voi olla esimerkiksi Inkerin kirkon pappi, eikä voi olla Ruotsin kirkon pappi, eikä voi olla Saksan kirkon pappi, vaan pitää olla Suomen evankelis-luterilaisen kirkon pappi. No mistä tässä on kysymys? Me ollaan tietysti parempia kuin kaikki muut. Ei, vaan siinä on juuri kysymys tästä piispallisesta kaitsennasta. Eli piispa Laajasalo ei voi sanoa yhtään mitään Ruotsin kirkon papille. Mutta hän voi sanoa minulle, kun minä olen Helsingin hiippakunnan papiston jäsen. Hän voi sanoa minulle, että äläpäs tee tuolla viistiin, teepäs tällä viistiin. Ja minä olen pappisvalassa aikanaan sitoutunut noudattamaan Suomen kirkkolakia ja näitä piispallisia neuvoja. Ja mä olen sitä, mitä tämä juuri sen takia tämä päätös aikanaan piispan kokouksessa tehtiin, että pyrittiin siihen, että nämä myöskin näiden järjestöjen ja muiden järjestämät jumalapalvelukset tulevat tietyllä tavalla kirkon kontrollin alle. Ja eihän siinä kontrollissa sinänsä mitään pahaa ole, ja se on oikeastaan ihan hyväkin, että vähän kontrolloidaan, niin kuin tämä Sadinmaan tapaus nyt osoittaa, että välillä voi mopo lähteä Lapasesta oikein pahemman kerran mettähallituksen puolelle. Mutta tässä on toisaalta sitten jotenkin semmoinen hullu tilanne, että piispa Laajasalo sanoo, että papit saa vihkiä homopareja niin paljon kuin huvittaa, vaikka se on vastoin kirkkolakia. Ja sitten toisaalta taas tietyissä kohdissa otetaan kirkkolaki hyvin äkkiä esiin. No Laajasalosta täytyy sanoa, että hänhän on tämmöinen aito liberaali, että hän sietää jopa konservatiiveja. Hän on niin liberaali. Mutta sitten meillä on muutamia piispoja, jotka ei oikein siedä. Tuosta ehtoisista mulle tuli mieleen tällainen, kun TV7 varmaan monet seuraa, koska on siellä ihan hyviäkin noita. Tänä aamuna muun muassa tuli ennen tälle lähtöä, niin se oli Jumalan palvelusta kansanlähetyksen Jumalan kymmeneltä. Mutta sitten siellä on sen puolitoista kuukautta joka kuukausi on pastoja rukousilta ja rukousilta ja siellä on paljon. Mutta se mikä minua siinä sen illan päätteeksi juppii ja ihmettelen sitä, että siinä tavallaan niin kuin viettää ehtoollista ja sanotaan, että sitten voitte siellä kokonaan viettää kanssa.
Joo, tämä on nyt tämmöinen seurakuntalaisten miehiä tämmöinen. Joo, tämä on tuota ihan siis osittain nyt noussut tämän korona-ajan takia. Ei, kyllä tämä on ollut On ollut enemmän, mutta se on nyt, niin kuin mä sanoin, se nousee nyt enemmän. Niin nousee. Niin kuin mehän hyvin tiedetään, että tämä 5G-verkkohan ei vielä pysty välittämään ehtoollista, mutta ehkä sitten 7G jo pystyy. Että ei sitten tarvitse kotua lähteä mihinkään, että se tulee ihan puhelimen kautta se ehtoollinen. Niin, no jos ne katsoo kehittää tätä teknologiaa sen verran, että Seiskassa jo onnistuu sekin. Mutta kun nyt ei vielä toistaiseksi ole, niin on tämmöisiä liikkeitä, jotka ihan julistaa, siis pitää Jumalan palveluksia ja sanoo, että sinä voit siellä kotona nyt ottaa viiniä tai mehua ja leipää ja nauttia itse ehtoollisesti. Tämä on just terveellistä. Joo, siis näitä nyt nousee tämmöisiä liikkeitä. Ja tässä on juuri kysymys siitä, että mikä tekee ehtoollisesta ehtoollisen. Eli luterilainen kantahan on se, että ehtoollisesta ehtoollisen tekee ehtoollisen asetussanat. Ja ehtoollisen asetussanoja taas ei luterilaisen perinteen mukaan voi sanoa muu kuin pastori. Niitä ei voi kuka tahansa yksittäinen kristitty tehdä. Joku pastorihan tässäkin kyllä on. Joo, mutta ei se ole siellä joka kodissa. Ei joka kodissa. Niin. Tämä on semmoinen kysymys, joka on toisaalta hyvin hankala. Koska mä tiedän, että esimerkiksi roomalaiskatolisessa kirkossa on semmoinen perinne, että kun on siunatut ehtoollisaineet, niitä voidaan antaa maallikoille vietäväksi jollekin, joka ei päässyt kirkkoon. Mä oon aikanaan piispa Häkkisen kanssa vähän keskustellut tästä, koska tämä on esimerkiksi Inkerin kirkossa ongelma. On paljon vanhuksia, jotka ei enää pääse kirkkoon. Mä sanoin, että pitäisikö tässä miettiä, että voitaisiko me jotenkin järjestää niin, että vietäisiin. Mutta tämä on luterilaisen perinteen vastainen. Luterilainen perinne ei tätä suori. Sen sijaan roomalaiskatolinen kirkko sitä harjoittaa. Mutta tämä on siinä mielessä ihan oikeassa, että tämä avaa portin semmoiseen tiettyyn vallattomuuteen ja villiyteen. No sitten meillähän olisi löysä semmoinen tilanne, että meillä on puolen tusinaa pappeja, jotka on vihitty Inkerin kirkossa. Ja heidän tilanteensa on sikäli toinen, että he eivät ole vannonut pappisvalaa Suomessa, eikä meidän kenelläkään piispalla ole oikeastaan heille mitään niin kuin määräysvaltaa. Ja tämä nyt ihan selkeästi näkyy, että tämä tiettyjä piispoja ärsyttää. Ja saa nyt nähdä, mitä siinä jatkossa käy. Mutta tällä hetkellähän on sellainen tilanne, että Suomen ja Inkerin kirkon yhteistyöasiakirja toteaa, että Inkerin kirkon papeilla on Suomessa tietyt oikeudet. Sieltä puuttuu muutamia tämmöisiä viranomaisjuttuja. Että esimerkiksi avioliittoon vihkiminen ei onnistu kuin kirkkoherran luvalla ja niin edelleen. Mutta Jumalan palveluksen toimittaminen onnistuu. Ja samalla tavalla minulla on taas Suomen kirkon pappina oikeus toimia Inkerin kirkossa. Mutta tiedän, että valitettavasti tämäkin asia on nyt sitten noussut arkkipiispa Luoman taholta niin kuin kyseenalaiseksi, että hän haluaa tiettyjä muutoksia tähän yhteistyöasiakirjaan. En tiedä, koskevatko tätä vai koskevatko jotakin muuta. Mutta sittenhän tietysti, jos me ajatellaan kristittyjen yhteyttä, niin on kotiseurat. Ja ei niitäkään meillä kukaan kiellä. Siis Neuvostoliitossahan oli ehdottoman kiellettyjä. Siitähän on semmoinen, se on ihan varmaan tottakin, semmoinen tarina, että miliisi pysäytti erään kristityn ja kysyi, että mihin sä oot matkalla? No olen tuossa menossa ystävien luoksi, että veli kuoli ja luemme hänen testamenttinsa. Eli se veli oli Jeesus ja se testamentti oli uusi testamentti. Ei hän valehellut. Mutta siis... Niin, että veli kuoli ja menemme lukemaan hänen testamenttinsa. Niin eihän meillä ole vielä rajoituksia. Siis Venäjällä on tällä hetkellä valitettavasti jo esimerkiksi Jehovan todistajat, mikä kyllä ei ole kristillinen liike, se täytyy aina muistaa, vaikka Venäjällä sitä usein kutsutaan kristilliseksi liikkeeksi, niin
heidän kotikokouksia ja muitahan, siis siellähän pidätetään ihmisiä, koska Jehovan todistajat on Venäjällä julistettu ei-toivottavaksi järjestöksi. Itse asiassa jopa voisi sanoa, että terroristijärjestöksi. Ja siellä on useampia heitä on vangittu, ja esimerkiksi Konnunsuollahan oli yhtä aikaa tämmöinen Venäjältä tulleiden Jehovan todistajien yhteisö. En tiedä, onko vielä vai onko se hajaantunut sieltä jonnekin. Mutta voi olla, että meilläkin tulee aika, jolloin ruvetaan vähän katsomaan kierroa, että mitä te siellä kokoonnutte ja mitäs hihuleita te olette. Venäjällä on semmoinen tilanne, että uskonnolliset liikkeet jaetaan niin kuin kolmeen ryhmään. On oikeat. Siis Venäjällä älkää koskaan sanoko ketään ortodoksiksi. Se tarkoittaa itse asiassa yhtä porukkaa, joka on eronnut tästä pääkirkosta. Vaan heitä pitää sanoa pravoslavni, oikeasti ylistävä. Ortodoksiahan on ihan sama, se on vain kreikkaa. Mutta siis heillä on se ajatus, että me olemme ainoa oikea ja muut on sitten väärässä. No niitä väärässä oli jotain kahta sorttia. On hereetikkoja, siis voisi sanoa erehtyneitä, jotka opettavat väärin. Ja luterilaiset katsotaan hereetikoiksi. Se oli hyvä, kun aikanaan Vladimir Batuhtinin kanssa kuuntelimme, en tiedä onko tänään, mutta silloin oli radiossa oli semmoinen pastorin tunti, jossa ortodoksikirkon tämmöiset merkittävät pastorit vastasivat ihmisten kysymyksiä. Yksi nainen siellä sitten kysyi, no mitäs mieltä sinä olet näistä luterilaisista? Pastori vastasi, että no onhan siellä ihan hyvääkin, mutta eiväthän he toki kristittyjä ole. Eli tämä on osassa ortodoksikirkkoa edelleen tämä ajatus, että ei kukaan muu ei ole kristitty kuin me. Mutta toki siellä on hyvin paljon sellaista, että pidetään arvossa myöskin muitakin kristittyjä. Mutta usein sitten sanotaan, että ne on hereetikkoja, harhautuneita. Mutta sitten se kaikkein pahin porukka on lahkolainen, sektantti. Ja siellä on sitten mormonit ja nämä muut. Eli muistakaa, että teillä on edelleen täysvapaus kokoontua yhteen ja pitää seurat laulaa, vaikka vähän nuotin vierestäkin. Niin kuin eräs suomalainen rockmuusikko aikanaan totesi, että nuotin vieressä on paljon hyvää tilaa, osaa ihan käyttämätöntä. Niin, ei se haittaa, jos se vaikka menee vähän sinne pieleenkin. Yläinen pappi kertoi, että ajoimme autolla vähän liian kovaa. Ja poliisit pysäyttiin sakkoa kirjoittaakseen. Kyllä pappeja vielä sanoi poliisi. Me olemme oikein ortodoksipappeja. Siis luterilaisia, mutta ortodoksiluterilaisia. Siis oikeita luterilaisia vähän niin kuin vitsailivat ilmeisesti. Poliisi on nyt vielä rupeettu vitsailemaan tämän kaksinkertaisen sakon antaa teille. Että on niin kuin oikeita luterilaisia, he olivat vähän Eli tämä nyt on meidän hyvin tärkeä muistaa, että tämmöinen vapaamuotoinen kokoontuminen kristittyjen yhteys on edelleen meillä ihan täysin vapaata. Ja meillä on tuolla Inkerissä semmoinen ongelma. Yksi kylä nyt on ihan aivan omassa luokassaan, että kun mä oon yrittänyt heille puhua, että ei sitä ruokaa tarvitse olla, kun välillä syyvään 5 kertaa päivässä, niin siitä tulee paha siivo, kun ihminen räjähtää siihen ruokapöydän ääreen. Niin yksi sanoi, että minä en mitenkään voi kutsua sinua kotiisi, jos en minä tee sinulle ruokaa. No hän sanoi, että hyvä on, tee sitten, mutta älä tee paljon. Mutta ei se mitään auta, sillä on aina aivan tolkuttomasti. Mulla oli aikanaan, kävin yhden Kubanistan seurakuntalaisen luona ja hänen miniensä, siis hänen poikansa leski, poika on kuollut, mutta tämä leski jäi asumaan siihen, niin hän sitten suureen ääneen valitteli, kun on nyt niin huonot nämä tarjoilut. Mä laskin, että siinä oli 10 ruokalajia siinä pöydässä. Et mä en tiedä sitten, millaiset ne hyvät tarjoilut olisi ollut, mutta kyllä mulla oli niissä 10 ruokalajissa syömistä ihan 9 illaksi. Eli se on
Se on valitettavasti, mä tiedän Suomessakin semmoinen ongelma, että enhän minä nyt voi kutsua ketään tänne kotiin, kun meillä on tämmöistä ja mitä minä nyt tarjoan. Ja, no tarjoa Jumalan sanaa. Se on parempaa kuin kahvia tee. Ja tähän kyllä mun mielestä niin kun meidän pitäisi yhä enemmän ja enemmän. Siis Leihän on ollut aikanaan tämmöinen maallikkoliike, jossa on nimenomaan nämä kotona pidetyt tilaisuudet ja ne on ollut hyvin vahvoja. Väinö Uusitalo aikanaan sanoi jopa semmoisen vähän kereettiläisen ajatuksen, että homma rupesi menemään pieleen, kun Tamminen pääsi saarnaamaan. Ja Väinöllä oli siihen perustelukin. Sanoi, että aikaisemmin oli niin, että pidettiin seurakunnan jumalanpalvelus ja sen jälkeen mentiin rukoushuoneelle kuuntelee Tammista. Ja rukoushuone oli täys. No nyt kun Tamminen saarnassa seurakunnassa, niin 2/3 väestä meni kotia. Ja se on osittain totta. No sitten tullaan tähän vaikeampaan kysymykseen, eli ehtoolliseen. Että onko meillä mahdollisuus saada ehtoollista? Ja tosiaan tuolla Inkerissä, siellä on paljon semmoisia vanhuksia, jotka eivät yksinkertaisesti pääse kirkkoon. Joko ei ole minkäännäköistä kulkuvälinettä. Siellä on paljon semmoisia kyliä, jossa saattaa joku bussi kulkea viikolla, kun lapset menee kouluun. Mutta viikonloppuna ei kule minkäännäköistä värkkiä, millä pääset. Ja valitettavasti on myös niin, että ei nämä nuoremmat sukulaiset läheskään aina ole halukkaita tuomaan mummoa kirkolle, vaikka olisi auto. Eikä olisi mitenkään, niin kuin voisi sanoa, valtavasta ponnistuksesta kysymys. No, mä oon ratkaissut tämän sillä lailla, että kuka vaan ilmoittaa, että hän on halukas ottamaan vastaan, niin minä menen sinne. Että mä oon heille monta kertaa sanonut, että kun sinä et pääse kirkkoon, niin kirkko tulee sinun luoksi. Mä en tiedä, miten täällä Itä-Suomessa onko tätä tämmöistä kotikäyntityötä kuinka paljon. Mutta mulla on kyllä semmoinen kuva, että ei tätä Suomessa hirveän paljon ole. Ja voisi olla kyllä paljon enemmän. Ja sitten siihen voisi vaikka naapurinkin kutsua. Ja nythän on semmoinen tilanne, että jos sinä kutsut papin kotiin, sinä voit pyytää häneltä ehtoa. Ja itse asiassa meidän kirkkolakin jopa sanoo, että papin on pakko antaa. Jos ei ole mitään siis juridista estettä. Että jos seurakuntalainen pyytää papilta kirkollista toimitusta, niin hänen on se annettava. Mutta tässä on nyt sitten sellainen, että esimerkiksi Sakari Korpinenhan sai varoituksen tuomiokapitulista, kun hän piti kotiseurojen yhteydessä ehtoollista ja hänelle julistettiin, että sinä olet pitänyt laittoman Jumalan palveluksen. Kun mä tapasin Imatralla aikana, tuo oli tuo kipaakin siinä mukana, piispa Häkkisen, niin mä sanoin piispalle, että kuule, minulla on tämmöinen roomalaiskatolinen käsitys tästä pappeudesta, että Jumala on antanut minulle oikeuden toimittaa ehtoollinen missä ja milloin minua huvittaa ja mikään maallinen valta ei sitä rajoita. No piispa ei siihen vastannut yhtään mitään. Mutta tämähän on meidän kirkkojärjestyksen vastainen. Ja meidän kirkkojärjestyshän sanoo, että kirkkoherran luvalla vaan saadaan järjestää ehtoollisia. Eli tässä nyt sitten tullaan siihen, että kuinka lain kuuliaisia me olemme. Se on ihan selvä, että niin sanottu sairaanehtoollinen, että minä tuun jonkun kotiin ja annan siellä perheenjäsenisen ehtoollisen. Se on ihan laillista, eikä siihen voi kukaan puuttua. Mutta sitten jos naapurit kutsutaan, niin onko se nyt sitten jo Jumalan palveluissa? Minä olen viitannut kintaalla, mutta voi olla, että tulee kutsu tuomiokapitoli yksi päivä, jos joku valittaa. En mä usko, että se kivi puttoo taivaasta niskaan, se voi tulla tuolta kapitulin suunnalta. Koska siinä on tosiasia on se, että mä olen, kun mut on papiksi vihitty, minä olen vannonut kautta kiveen ja kannon, että minä noudatan Suomen kirkkolakia ja Suomen kirkkojärjestystä. Enkä mä siitä valasta pääse mihinkään. Se on tosiasia. Mutta sitten tullaan taas siihen, mitä apostolitkin sanoi, että ennemmin tulee totella Jumalaa kuin ihmistä. Jos mä näen niin kuin tilanteessa riittävän suureen hulluuteen, voisi sanoa näin. Ja kysykää rohkeasti, pyytäkää pappeja, seurakunnan ja Sleyn työntekijöitä, tulkaa meidän luokse ja antakaa meille ehtoollista.
jos ette pääse kirkkoon. Koska tässähän on se, että esimerkiksi meillä on Imatralla Vuoksniskalla rukoushuoneella on ehtoolliset 2 kertaa kuukaudessa ja siellä on muutamia sellaisia, että he ei voi enää mennä niin kuin hyvällä omallaan seurakunnan Jumalan palveluksi. Ja tämä on ainoa paikka, mihin he pystyy tulemaan. Ja mä oon niin kuin sanonut kyllä näissä asioissa, että ei pidä vastoin omaa tuntoaan toimia. Että jos ei pysty hyvällä omalla tunnolla menemään ehtoollispöytään, niin ei sitten kannata mennä. Kannattaa sitten vaikka pyytää pappia kotiin. Mutta eikö se synti ole sairaus ja sillä perusteella voi pyytää sitä ehtoollista? Joo, ei siinä niin kuin lääkärin todistusta tarvitse. No sitten tässä nyt loppujen lopuksi me tullaan yhteen isoon kysymykseen, jonka tuo Tom Säilä nosti evankeliumjuhlilla esiin. On tämmöinen vanha jako, että on näkyvä kirkko ja näkymätön kirkko. Eli voisi sanoa tavallaan näin. Mä voin kertoa teille, kun mä menin aikanaan Puskiniin kirkkoherraksi, niin mä kysyin Arvo Survolta, että missä sulla on se kastettujen luettelo? Ei missään. Eihän minä niitä mihinkään ylöskirjannut. KGB olisi tullut yksi päivä ja tutkinut ne ja ne olisi joutunut vaikeuksiin. Sen takia siellä ei ollut minkäännäköistä seurakuntalaisten luettelua, kun ei sitä ollut koskaan tehtykään. Mutta ne kasteet oli kirjattu taivaassa, eli siellä Jumalan luona. Yhdessä paikallisessa seurakunnassa tuli semmoinen mielenkiintoinen riita. Siellä oli 2 veljestä ja toinen veljes sanoi, meidät on molemmat kastettu. Ja toinen sanoi, ei ole kumpaankaan kastettu. Kun se oli joskus lapsena tapahtunut, jos oli tapahtunut. Kirkkoherra otti muuhun yhteyttä, että sanoi, mitä minä nyt teen? Kun se toinen haluaa, että hänet kastetaan. Että eihän mä voi sitä toiseen kertaan kastaa, jos on kastettu. No mä otin sitten Arvoon yhteyttä ja Arvo sanoi, suoritetaan ehdollinen kaste. Käytetään kastekaavaa, minä kastan sinut isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen, jos sinua ei vielä ole kastettu. Mutta näin tuo ihminen sai sielunrauhan, kun häntä vaivasi se, että hän ei tiedä, onko minut kastettu vai ei. Ja mä uskon, että Jumala tämänkin vielä ymmärsi. Kyllä hänellä sen verran käsitystä oli. Eli nyt tämä näkymätön kirkko on se kirkko, minkä Jumala näkee. Hän pystyy sanoa, kuka kuuluu siihen ja kuka ei kuulu. No sitten meillä on tämä näkyvä kirkko, joka tulee meidän väestörekisteristä. Siellä kerrotaan, kuka kuuluu mihinkin evankelis-luterilaiseen seurakuntaan. Ja näiden kahden välinen suhde ei ole enää nykyään niin ongelmaton. Voidaan ihan täydellä syyllä sanoa, että tähän näkyvään kirkkoon kuuluu sellaisia, jotka eivät niin kuin hengeltään sielultaan ole varmaan Kristuksen seuraajia. Mä veikkaan, että se on Arvo Survo, joka soittaa, antaa hänen soittaa. Joo, ei kun mä unohdin sen tuohon, kun Arvo sanoi, että käy sitten Lappeenrannassa, kun menet Helsinkiin. Nyt se soittaa, että kysyy, milloin sä tulet. No minä kerkeen hänelle soittaa. No meillähän on tällä hetkellä Suomessa nyt sitten tämmöinen yksi porukka, joka on vähän niin kuin välitilassa, eli Luther-säätiö. Mun käsittääkseni he ei ole vieläkään rekisteröitynyt kirkoksi. Ja heillä on kuitenkin piispa ja heillä on pappeja. Ja mä en tiedä sitten, kuinka iso osa heidän ihmisistä kuuluu Suomen luterilaiseen kirkkoon, evankelis-luterilaiseen kirkkoon. Mä henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että olisi parempi, jos he ihan toteisivat, että me ollaan nyt kirkko. Ja sillä selvä. Hehän, mun käsittääkseni he kastaa ja jakaa ehtoollista ja niille, eli he toimii kuin kirkko, mutta he eivät ole organisatorisesti kirkko. Hallinnollisesti kirkko. Aikanaan oli tämmöinen kuuluisa kirkkoisä kuin Origenes, joka muuten vanhemmilla vuosillaan julistettiin harhaoppiseksi. Mutta hän sanoi, että extra ecclesiam nulla salus. Eli tämä latinalainen teksti tarkoittaa, seurakunnan ulkopuolella, kirkon ulkopuolella ei ole pelastus. Ja nyt tässäkin on hyvin oleellista se, että mitä tarkoitetaan tällä kirkolla, tällä seurakunnalla.
Tarkoitanko sitä kirkkoa, joka löytyy meidän Suomen valtion väestörekisteristä? Pitääkö sinun olla sen jäsen, jotta sinä voit pelastua? Vai voitko sinä pelastua, vaikka et olisikaan sen jäsen? Voisiko jopa helluntaalainen pelastua? Ja nythän meidän täytyy muistaa teologisesti hyvin tärkeä pointti. Kristityksi tullaan kasteen kautta. Ilman kastetta ei voi olla kristitty. Raamattu sanoo sen ihan selkeästi. No sehän ei tarkoita sitä, etteikö kastamatonkin voisi pelastua. Jumalalla on kaikki valta. Hän voi pelastaa kenet tahansa. Mutta Jumala on antanut meille käskyn kastakaa ja opettakaa. Eli kristityksi tullaan kasteen kautta. Mutta oletko sinä sitten sen jälkeen jonkun tämmöisen maallisen organisaation jäsen vai en? Se on toinen kysymys. Mä tuolla Ranskassa ollessani kävin paikallisessa anglikaanikirkossa ja siellä pastori sanoi sitten ennen ehtoollista, että kaikki, jotka voivat osallistua omassa kirkossaan ehtoolliselle, olette tervetulleita. Ei hän kysynyt, että oletko sinä anglikaani vai oletko sinä katolinen vai oletko sinä ortodoksi vai mikä sinä olet. Että jos sinä saat ehtoollista omassa kirkossa, minäkin sen sinulle annan. No meidän kirkkolaki on tässä kohdin vähän toisella kannalla. Meillä, siis minä en saisi lain mukaan antaa ehtoista kuin luterilaisille ja anglikaaneille. Luterilaisten ja anglikaanien välillä on sovittu tämmöinen ehtoollisyhteys. No me tiedämme nyt, että tässä ajassa on tosiaan monenlaisia virtauksia, joihin ainakaan minä en pysty hyvällä omalla tunnolla yhtymään. Kyllä mä sanon ihan suoraan, että mä siellä Ranskassa kävelin ja kattelin, että se on ihan tosiaan semmoinen homokatu siinä. Niin kyllä se jotenkin niin kuin vien se kiänsi. Ei sitä mihinkään päässyt. Ei se tuntunut niin kuin... Ja siellä oli niitä poikaparia, mitkä käveli käsi kädessä ja samoin tyttöpareja näkyy. Ilmeisesti se on joku semmoinen, millä alueella nämä homoseksuaalit käy. Joo, kyllä niitä. Joo, kyllä niitä löytyy ja tuota kirkkokin on nyt valitettavasti näihin mennyt mukaan. Mutta mä sanoisin kuitenkin sitten lopuksi kaikesta huolimatta ja ennen kaikkea siksi, että ei pidä vaipua synkkyyteen. Jumalalla on sittenkin kaikki valta tässä maailmassa. Siis voi tulla sellaisia yllätyksiä. Siis minä muistan kuuluisa professori Jouko Martikainen sanoi joskus 80-luvun alussa, että ei kirkon pidä olla huolissaan kommunismista. Se sortuu omaa mahdottomuuteensa, mutta pitää olla huolissaan islamista. Ja moni ajattelee, että nyt on professori istunut liian pitkään pimiässä kopissa ja mennyt pääsekaisin. Eikä mennyt 10 vuotta, kun hänen ennustuksensa toteutui. Kommunismi kaatui. Ja toisaalta nyt valitettavasti on se toinen puoli nousemassa, että islam on nousemassa yhä suuremmaksi haasteeksi Euroopassa. Mä tekee islam ja kristinuskoa aina, jotka tekevät aktiivisesti lähetystä. Siis näistä olisi näitä isoja uskontoja. Joo, no siinä on just se, että hindulaisuus, buddhalaisuus, ne on tietyllä tavalla niin kuin hyvin semmoisia alueellisia, ne ei pyrikään hirveästi. Niin. Tai siis kyllähän buddhalaisuudessa on ollut nämä... Beatlesit ja muut, niin onhan ne sitten ollut markkinoimassa sitä. Jos mä et Lontooseen, niin kyllä siellä Hare Krishnoja kulkee Oxford Streetillä rumpuja soittelemassa jatkuvasti. Kyllähän oli nämä hengellisen elämän syventymispäivät, niin siinä oli yksi luento semmoinen, joka koski tätä uushengellisyyttä, mitä Suomen pyrkii. Siis sehän on yksi joka sotkee myöskin niin kuin kristittyjenkin päin, mutta se pyrkii kirkkoon nämä hindulaiset. No sehän on tämä kristillinen ja jooga. Sanotaan, että Pielisen suurseurakunnassakin on maailman jooga ja kaikki No siinä on just se, että niin kuin joogaakin yritetään unohtaa siitä se uskonnollinen puoli ja sanoa, että kyllähän me kristittynä voidaan tätä. Sitten tämä mindfulness, sehän on myöskin sellainen, jonka tausta on intialaisessa ajattelussa. Ja sitä monet Suomessa... Niin kuin ja siis mä oon sanonut aina, että tässä on semmoinen perusongelma, että mindfulness ja nämä opettaa tyhjennä mielesi. No joillakinhan se on tietysti ongelma, kun se on jo tyhjä valmiiksi. Mutta Raamattu sanoo, että täyttykää hengellä. Ei siellä puhuta mistään tyhjentymisestä.
Ja kyllä mun mielestä näin, siis onhan näissä niin kuin tietty tolkku. Ja niin kuin tiettyihin tilanteisiin sopii heidän opetuksensa, mutta eihän se kristillistä ole. Niin kuinkahan moni semmoinen seurakunnan jäsen, jolla syntyypä vaikka pieni lapsi, vauva, ajattelevatko he hyvää, että ne ovat automaattisesti kristittyjä, kun ne ovat kristityn sen seurakunnan jäseniä olevien vanhempien lapsia. Kaste on niin valtava Jumalan, tämmöinen sanoisin, Jumalan ennättävän armon osoitus, että mä sanon ihan voimuskalle sanoa, että kaikkien kuulen joka ikisessä paikassa, että mitään suurempaa lahjaa eivät vanhemmat voi lapsellensa antaa kuin kasvattaa. Ja sitten vielä lopuksi teille sitten kotitehtävä. Nimittäin Raamatussa sanotaan ihan Uudessa testamentissa selkeästi kehotetaan meitä rukoilemaan esivallan puolesta. Ja kyllä mä oon joskus miettinyt, että onko niin, että me on oltu vähän laiskoja rukoilemaan, kun tämä on näinkin surkeasti tämä kehitys viime aikoina mennyt. Että mä sanoin muutama vuosi sitten, että Euroopassahan oli aivan käsittämätön tilanne. Kaksi Euroopan vaikutusvaltaisinta ihmistä oli pastorin lapsia. Eli Theresa Mayn isä on pappi, kuten myöskin Angela Merkelin isä on pappi. Angela Merkelin isä on vielä luterilainen pappi. Ja mä silloin sanoin, että olisiko tässä mahdollista, että tämä jotenkin vaikuttaisi tähän Eurooppaan, mutta ei siinä nyt ainakaan kovin paljon näkynyt semmoista vaikutusta.